Kauhean kun tuo vanha Mercedes savuttaa. Kuski nauraa niin, että kärpäsiä lentää suuhun. Mömmö. Nyt on lauantai jotakin päiviä. Onko 18. päivä? Syyskuuta, joo. Ei mitään kärryä, mikä päivä, mikä valuutta, mikä aika. Lähdetään käymään tuolla Iisalmen suunnalla vissiin kai. Lähdetään hakemaan pottukoiralta pari Mercedestä. Kyllä nyt osaat, YouTube kyllä tietää, kuka on pottukoira. Voisi muutaman klipin ehkä laittaa tähän väliin. Mä oon vihreä potemppu, että tiedän. Että mä osaan tehdä. Nyt lähti moottori käänti. Ai vittu. Tämä on pakko olla trolli, et mä vittu on todellista. Ei vittu. Otakin pähäkko, mitä vittu taanko, niin minä pysyn jatkoon. Anteeksi kirjoitusmies. Joo, se on pottukoira on se. Lähdetään sinne hakemaan 224, yksi 200 ja yksi 2,5. Toinen niistä on seisonut joku 4 vuotta. Niin, ei tiedä yhtään mitenkä hyvässä kunnossa ne on. Et nämäkin tuli ihan randomilla. Ja ihan helvetin ylimääräisiä on nämä pakko ostaa kun halvalla saa. Että pitäis toinen menee railerille ja toinen luultavasti ajetaan sieltä pois. Että, niin. Katsotaan mitä tästä tulee. Yes, tässä videossa on sponsorina Car Vertical ja tässä näin Car Vertical on palvelu, mikä antaa tietoa sinulle sinun auton rekisterinumeron perusteella tai rungon numeron perusteella. Tämä on hyvin kätevä, esimerkiksi jos olet menossa ostamaan vaikka autoa, niin voit tarkistaa etukäteen, että onko sitä kolaroitu, onko käytetty taksina, onko kilometrejä jollain lailla muutettu tai vastaavata. Tämä on hyvin kätevä, jos vaikka ulkomaista autoa tai ulkomailta on ostamassa autoa, niin tällä on helppo niitä tarkistaa. Ja nyt me mentäis tässä näin tähän raporttiin, minkä tää on esimerkkiraportti. Tässä on kohteena Volvo V40, onkohan vuosimallia 19 tai jotakin. Tämä näyttää nyt tässä näin ihan tämmösiä perusnopeet tiedot, että onko kilometriä muutettu ehkä, onko varastettu, onko ollut onnettomuuksissa, onko käytetty taksina. Tämä näyttää, missä se on kiertänyt, minkä lipun alla tämä on ollut Suomessa. Tässä on ajokilometrimääriä. Tämä on sen verran uusi auto, että tämä näyttää tuossa tehtaan kilometrit, 100 kilometriä ja viime vuoden, eikö 2019 vuoden kilometrit on sitten 20 000, että ei tällä ajettu vielä mitään tällä autolla. Onnettomuuksia ei ollut havaittu tähän näin. Sitten täällä on, jos se on ollut myötävänä se auto jossakin päin, niin täällä on hintapolitiikkaa, mitä on ollut minäkin vuonna. Perustiot, Volvo V40 Cross Country, moottori 2-litranen, paljonko on teho, minkä väriin, montako istumapaikkaa. Tässä sitten, jos sitä on myyntikuvia sitä autosta, niin tämä myös näyttää ne kuvat sieltä, niin missä kunnossa se on ollut myyntihommissa ja silleesti. Tässä on sitten tämmöistä perustarkistusjuttua. Jos on ostamassa autoa, mitä on hyvä tarkistaa, että tää neuvoo aika hyvin. Tää oli tässä tää maksullinen osuus. Kiitos, moro, palataan videoon. Orja saatu.
Semmonen. Rattikalle. Ai niin, tässä on virtalukku paskana. Tää tehdään hieman ratkaisuja sitten paremmin. Tää tartti on pikkusen herätetty. Ei tiiä, niin mä oon punainen puolet, kun nää on tartti rikki, mutta... Solenoidi on vittu ihan tänne. Tartti ite toimii kyllä, mutta tuo solenoidi ei me saa. Mitä? Joo. No on tässä yli puolet on käsikopeilla lailla. Eikö sä ajattelis vähän sen kääntää? Tämä? Niin. Ei hyvä. Ois helpompi aijuttu. No ois se varmaan. Mä oon tarvitse. Ei siellä ole polttoainettakaan. No ei niissä. Voihan siellä olla vähän. Ei muuten jää puol tankkia, mutta onhan se varmaan vettä. No ei. Ei siellä lähde vaikka kuin hehkutu. No. Ihan vähän pidemmällä hetkellä. Täällä lähtikö palaamaan? Mä ärsytään! Pari vuotta treenit siinä. Vähän tuon naputtaa. On siellä jotain. Siinä on sitten Mersu kuusi. Aina yhtä iloinen saadaan. Loppurattia. Sitten seuraava. Niin. Onko me tota peltiä? Vähän tosta kitorista kiinni ja hei. Tää laturikki toimimaan. Mitä sanot? Tuo on joku laturi. Toimii tuo. Tuo on aika uhki tässä ensinnäkin. Mut tuo on hyvät nuo kesälenkki. Joo, joo. Katsotaanpa tämmöset nää. Joo. Later. Onko meillä mukaan? Meillä on aina mukaan. Olis muuten kätevä, kun olis sähkövinssi tässä. Tai edes normissa on meidän vinssi. Niin. Näillä pitää mennä. No niin.
lampasta. Se vetoo päivä. Varmaan renkaita vähän tänne, että mä käyn sun kääntymässä. A few moments later. Millä se näyttää? No ei tässä ihan hirveesti kyllä näy. Joo, no se nyt on pyörinyt koko ajan leikkauspöydällä enemmän töitä. Mutta no nyt me saatiin noh kyytiin täältä joukolta käytiin hakemassa mersuja vähän. Joo, pari mersua. Sinne. Pari mersua, hirveä tappelu oli saada tuolla kyllä kyytiin. Tuo valakone oli vähän jarrut jumeksissa, mutta kyllä ne siihen tapeltiin kyllä. Sitten. Että oli kiva, että sulta on löytynyt tämmöinen ja sua saatana itse. Se on hyvä vaan, kun lähtevät hyvään paikkaan. Niin, jos vaan jotain, en tiedä siitä, tullako mitenkään hirveetä niistä, mutta... Siinähän sen näkyy. Mm. Joo, mutta kiitoksia paljon. Ei, kiitoksia paljon. Me lähdetään takaisin tästä no, Kuopioon ja homma toimii. Ei muuta kuin 5-5. Jees, pistä vaan kiinni sen. Day 2. Pyörii jo. Eikö se ole ihan hyvä keksiä? Että harvemminhan näitä käsikirjoitellaan mitään. Mutta eilen saatiin nämä nyt pottukoirilta haetut mersut. Tuolla on valakone ja tuossa on tuo sininen. Suotiin ne tänne uudelle hallille tänne Leppävirran suuntaan nyt. Ja ei sitä pystynyt eilen illalla mitään kuvailemaan, kun me oltiin joskus 11-12 aikaa yöllä oltiin tiellä näin, niin se olisi ollut ihan kuin pimmeessä säkissä olisi kuvannut, niin ei sitä oikein mitään fiksua olisi saanut. Niin mennään nyt vähän kahtelemaan tälleen päivässä aikaa, että mitä nämä on. Siellä pottukoiran luona oltiin, niin se pikkusen niin sai katsottua niitä autoja, mutta pimmeä alkoi tulemaan, niin ei sitä oikein sitten tullut mitään näiden autojen kuvailemisesta. Niin tämä tuli ajamalla tänne näin. Sieltä Iisalmen takkaa vähän pelle 100 kilsaahan tänne näin tuli. Tää pelasi ihan ok, mutta tää haisee aivan vitu hirveelle sisältä. Iida tämä ajoi ja sanoi, että varmaan saa jonkun perkele allergian tästä autosta, kun on niin hommessa. Tämä ei pystynyt edes ryypätä, kun päähän koski. Niin, kyllä huomaa sille ovipahvit ja nämä näin, niin kun nämä on aivan saatana lismassa. Niin, on vittu nää, tämä että haisee. Tää haisee aivan persereilu. On siinä sentään jalopuuratti. Ei tämä nyt muuten ole hirveässä kunnossa, mutta tää tarvii hirveen pesuun ja siistimiseen. Ja hyi saatana, kun tää haisee nyt ei ole niin pahalle. Tää oli jossakin siellä niinku joku semmonen tallisysteemi, vähän semmonen navetan kaltainen joku semmonen eläimiäkin siellä ollut. Hyvä hevostalli. Niin joku entinen hevostalli tai joku vastaava. Onhan tässä nyt vähän tämmöstä pientä Mercedes-juttua. Mutta nää on ihan niinku tässä skromikaaret ollu joskus. Oikeastaan tää peltiä. Kyllä myös tää varmaan katsottiin, mutta tää nyt on ihan perus 200D tämä on. Että tää auki. Siinä ei hirveesti mitään suurempaa ole. Lähtisiköhän tuo vielä kääntiin? Se akku oli ihan vitun done oli siinä niin, mutta katsotaan jos se latautui yhtään sillä reissulla. Ei saatana! Tiedän. Vittu, anteeksi, että joudut ajamaan tälleen. Eihän tää avain käyttää, tää on väärä avain. Siellä on muutama. Kyllä tänne virrat tuli. Valluu tänne jorpa. Älä valu. Vittu, se lähti, se akku korjautui. Se oli ihan dead oli silloin, kun otettiin. Niin. Piti toisella akulla laittaa käyntiin, mutta kyllähän tuli. Älä huuata, kun se ei huua, niin se ei huua. Ei tämä nyt paha olla, että siivoamista on ja varmaan ehkä jotain ruostetöitä joo, mutta en tiedä kyllä yhtään mitä mä tälle teen vielä, mutta pitihän se ostaa kun halvalla saa.
Joo. Tyyli. No niin, no lamppu on vähän kärki tuossa. Mutta ei mitään mahdottomia. Hirveempiäkin autoja ollaan joskus tehty. Mennään katsomaan tätä toista. Tuo on vielä luokattomampi, on tuo noin, mutta... Ne Jari. Ainakin näyttää hirveellä. Joo, niin tää oli seisonut sen 4 vuotta. Tämäkin on perus 200D. Tätä ei saatu edes käyntiin sieltä paikan päältä. Siinä on startin solen oli luultavasti paskana, taikka sitten itse starttimoottori. Tästä starttimoottori sain pyörähtämään vähäsen, mutta se solenoidi ei löydy päälle, niin sitä ei saanut käyntiin. Ja sitten se sanoo se entinen omistaja justiinsa sitä, että siinä... Ruuhka-aika. Ruuhka-aika, vaikka mitenkä perseessä asuu. Niin kun, niin... Nyt multa katkesi ajatuskin. Niin, että siinä olisi kytkinkin rikki, mutta ei osannut sanoa oikeita juttuja, että mikä siinä, että luistaako se vai että eikö se irrota vai mitään, niin me vaan hilottiin sen raikulle ja vietiin sillä sitten pois, eikä edes ruvettu enempää sitä, kun alkoi pimiä tulemaan ja kaikkea, että ei tämä nyt järkyttävän pahaa ole silleen, tyyli kaaret on paremmassa kuin se tässä, ne melkein kuin tuolla noin, mikä oli, että no en mä tiedä mitä kivaa tämä romikaari alta löytyy, läsiskään tää irti. No niin, joo. Onhan siellä. Sen olla vaan siellä. Ei tää nyt paha. Nää on saatana alinta syöpää. Mutta joo. Oliko tää nyt mitenkään hirveä? Ai niin, tuli lasten istunti. Ai niin, tää ei auke. Se on hyvä. Oliko tämä nyt edes niin paha? Ei tää ihan niin pahasti homeille, mutta ihan perus. 200 Danielhan tämä on, että ei tässä mitään sen kummosempaa. 4 vaihteiden manuaali on ja ihan perussämpylä. Hieman ehkä on siivoamista tässäkin. Mm. Mut kyllä se sen pessö, niin sehän on jo aika hyvää. Että... Eihän tätä voi pestä. Se tietysti. Siinä on hyvää patinaa joka paikassa. On. Lokaari on saatana kohti hyvää. Tähän tältä puolelta löytyy. Ei tämä varmaan lähde. Tää on paremmin. Tää on liimattu tähän jollain systeemillä kiinni. Antaa olla. Lähtee puolet kaaresta irti. Vähintä. Ja aina pitää olla, kun Saavinen tämäkin rupeaa tekemään, niin aina pitää, tämä teksti pitää lukea täällä näin, että maailma tarvitsee esikuvia. Oon tässä vähän ehkä sammalta. Mutta joo, eipä kai tässä. Semmonen orja. Niin. Orja. Entinen oli intti hintti, nyt on orja. Tuo oli vaan mikä... Mikä? Laiska paska kuilu. Kiulu. Mikä lie. Näitä hyviä. On. Tämä nyt on ikuisuusprojekti, mikä pitäisi tehdä joskus valmiiksi, mutta ei siitä sen enempää. Nyt tää on. Eiköhän tää ollut tässä näin tämä pätkä ja toivottavasti oli viihdyttävä. Tätä oli tämmönen aika extemporei pätkä, että pistä vaan kiinni ja heippa. Sä voit laittaa sen kiinni. Kiitos. Mä laitan. Mä lähden vittuun täältä. Selvä. Selvä.